No en mä ainakaan vittu mitään sataisi puolikuppeja rupesi vetämään. Jos joku haluaa auttaa sen kun voit, mutta mä vittu ainakaan, että se oma kättä tuohon paskaan suuntaan. Katsotaan. Mä en oo ikinä todistanut HIV-vetoja tietoisesti. Siinä ne menee. Tyttö lyö itsellensä viruksen. No, koska haluaa. Mutta mä tiedän yhden toisen tytön. Mutta hei, mulla olisi yksi toinenkin tytön idea. Mitä tää se yksi tyttö tekee? No ei vitussa varmaan haluaa varmaan. Ihan oma tuon sotkus. Sen jälkeen mä oon jo varoittanut sua, että siinä on HIV-venos. Vittu, varmaan lyön sulle ne vielä. Sen jälkeen mä oon vastuus siitä, että sulla on HIV. Nyt mä oon sieltä koittanut pelastaa sua. Se on vittu siisti, kun sä et voi nussia enää ikinä vittu ilmoittamatta ihmiselle. Eikö mä tiedä, että se hoi. Tiedät? Mistä sitten olisi kenen kuppeita? Olisi siellä sunkaan. Siis mähän sanon, että se on mun kuppi ja mun HIV. No ei, mutta tuossa voi olla kenen kuppeita oikeesti vittu. Vittu, puolet tuosta on mun kuppeja eiliseltä ja vittu mulla on hippa. Ja mä oon lyönyt paskasilla kyllä. Ja siinä ne menee. Sä et pysty edes kattoo. Siinä on ei oikeastaan koskaan. Se on aika itse tulossa meininki. Oikeasti se harvoin näin noisasta, mutta on kyllä kuullut sen, että mutta niin, on mulla tässä tällaista vinkkipulkkeja tässä. Joo, randomina käy kaivaa. Se on pingolohtaa. Se teki kyllä se oli aika rampo, se puolesta kasvoi vinkkipulkit tässä, kun vittu narkkipättiin sun virroin. Se muuta tässä kahvilaatko oli vinkkipulkkeja, että tässä oli sortspuolaa. Ja se on niin kauan kippääkin, vittu niitä tulee vittu poskeluoktoille, niin se vittu pois mun sieltä. Oi saatana nyt tuossa astista. Joo, saksit, kamsit. Oikeesti nyt on Sami kommentoiva, että en oikeesti noin liikas touhun nähnyt koskaan. Piste. Että tää oli oikeesti ihana saada oikeastaan vaikka videollekin, moikka.